Näihin vaaleihin mä tulin mukaan sen takia, että meillä on oikeasti edessä isoja haasteita. Meidän ikärakenne muuttuu dramaattisesti. Meidän porukka ei ole vielä ihan herännytkään, että mitä tämä tarkoittaa, tämä ikärakenteen muutos. Tämä tarkoittaa meille hyvin suuria iloja, esimerkiksi niin, että mä saan pitää täällä isovanhempani ja omat vanhempani pidempään. Ja mä oon vielä äiti, 2 pienen pojan äiti. Eli mä saan samaan aikaan nauttia, että meillä on 4 polvea elossa. Mutta tämä nautinto muuttuu aikamoiseksi tuskaksi, jos meillä ei palvelut tue mua eteenpäin elämästä ja samalla näitä mun läheisiä ihmisiä. Eli se on se käytännön huoli, mutta tietenkin kun hoitajana vielä työssä näkee, että mitä se on, niin kyllä meillä duunia riittää. Meillä on valtion tasolla, meillä puhutaan ikärakenteen muutoksesta, mutta meillä ei välttämättä ehkä puhuta siitä, että miten dramaattinen juttu tämä on, että tämä on kuitenkin pysyvää. Meillä ei enää tule samanlaisia suuria ikäluokkia kuin mitä sodan jälkeen tuli. Ja se on pysyvää. Sitä on vaikea tietenkin arvioida etukäteen, mutta koko ajan pitäisi puhua enemmän ja avata sitä, että miten meidän järjestelmät oikeasti vastaa ihmisten arjen haasteeseen. Meidän järjestelmät, kun ne on rakennettu tässä pikkuhiljaa vuosien saatossa, niin etenkin sosiaali- ja terveyspuolella huomaa, että siellä ei ihan kaikki paikat kyllä vastaa enää nykypäivän tarpeeseen. Nykypäivänä ihan selkeästi uusia haasteita on mielenterveyspäihdepuolella. Esimerkiksi mun ikäluokasta niin mielenterveys tai loppuun palamiset ja tämmöiset masennuksen sairastumiset on nimenomaan meidän vastuullisten kansalaisten sairauksia. Sellaisten nuorten, jotka haluaa olla hyviä, kunnollisia, tehdä työnsä kunnolla, käydä ja opiskella. Ja se on oikeasti iso haaste, jos meillä porukka ennen 30 sairastuu burnoutteihin. No, toinen haaste on tietenkin se, että miten saadaan se elämän loppuvuodet olemaan oikeasti elämisen arvoisia kanssa. Eli jos mä ajattelen mun isovanhempia, jotka onneksi on vielä hyvässä kunnossa, yli 80-vuotiaina, niin he vielä pystyy nauttimaan elämästä. Mutta siinä vaiheessa, kun alkaa oikeasti sairastelu ja se kierre, niin siellä tarvii oikeasti avata se keskustelu, että mikä on arvokasta vanhuutta. Meidän teknologia mahdollistaa sen, että ihmisiä pystytään pitämään hengissä hyvin pitkään, mutta oikeasti pitää myös miettiä se, että mitkä on ne teknologiankin rajat, että mikä on luonnollista, mikä ei ole luonnollista. Ja nämä asiat ei ole mitään helppoja, että näin se on tai noin se ei ainakaan ole, vaan näistä pitää puhua, vääntää ja kääntää ja pikkuhiljaa ratkaista näitä juttuja. Sen lisäksi, että meillä on tämmöisiä isoja eettisiä ongelmia ja teknologian tuomia haasteita, niin sen lisäksi meidän pitää oikeasti miettiä niitä konkreettisia keinoja, millä me helpotetaan jo nyt olemassa olevaa vaikeutta ja köyhyyttä. Mä haluan avata ihan omalta osalta semmoista konkreettista keskustelua, heittää ihan uusia avauksia ja väitellä nyt oikein kunnolla. Ja mä näen sen, että nyt, jos koska, niin pitää puhua ja niistä vaikeistakin asioista. Eli lyhyesti virsi kaunis. Mä olen siis Mirka Oksa ja jatketaan tätä keskustelua. Mä annan Jaakobille vaihteeksi puheenvuoron.